Tervepä terve taas. Tänään mennään taas jatketaan meidän YouTube Survival. Kakka, mainos. Niin siis se viime jakso loppui vähän kesken. Mutta nyt on näitä mainoksia. Niin, nyt minä voin taas kuvioon. Ja minä kuvaankin. Meidän on pikkuhauska. Mitä nyt? Ja mulla on tämmönen pikkuinen röttelö tähän. Tää lähtee etsiä lampaita jossain näissä. No ihan sama. No ei se nyt ihan sama ole, mutta aika lailla sama. Mitä on pikkuisen karkin varmaan? Ai siinä työstä on luottikasvaa. No ihan pulkkaa. Mä näen muuten vertaa Erkki-Kekkosta. Tadaan. Niin minun piti vähän pilkkoa sitä puuta. Chop. Ai niin, mien sitä introa, joten älkää pahasta voi sanoa. Älkää huolistuko, tai no pahastuko, niin joo. Viettää yö täällä sisällä. Kerro alkaa hämärä tulla. Pikku bileet täällä. Mie en luultavasti pelaa tässä mun sarjassani multiplayer. Mut saattaa tulla ehkä niitä multiplayer pamauksia. Ei että. On tässä kuultu koppelistone vuoro. Sitten alkaa tehdä jo kaivosta. Voisiko? Joo. Nyt ei pitäisi olla tilaa vähissä, ei kun onpas. No joo. Yeah. I'm afraid to dark. I'm afraid to dark. Just. I'm afraid to dark. No, I don't afraid to dark. Tänä en ainakaan tässä pelissä pelkää pimeää. En pelkää pimeää. Ei. Tosi sas minä. Nimi vielä
muistakaa kommentteihin, jos ette tykkää tästä mun jaarittelusta. Koska se on musta itsestäkin alkaa aina välillä ärsyttää se. Niin jaarittelee jotain ihan bröttiä. Taaskin menisi alkaa jaarittelemaan. Härmpä. Lol. Nää videot on tarkoitettu... No kaikki voi katsoa näitä. Ne ketkä haluu katsoa, niin kattokoot vaikka... Mitä? Missä on kota Google Projection. Ne voi syödä! Ai. Rautaa, jes. Näitä. Tässä on onneksi tää automaattihyppy. Me tarvii painaa tuota nappulaa, niin se on hyppää automaatti. Wait. Oi. Golden apple. Pineapple pen. Apple pen. Apple pen. Hei. Minecraftiin voi laittaa golden pineapple. Eikö se nyt Tropicraftissa on pineappleja? Vielä kun olisi kyniäkin, niin voisi tehdä pineapple pen. Craftais pineapple niille lajihmerillä. Mitäs täällä? Mie en syö tuota mun omenaa vielä. Ja minä haluan tehdä tässä. Ei jee! Mitä mainoksia tulee koko ajan? Tap dash. Idese. Joo, no mie veikkaan, että tää jakso oli tässä. Tää melkein 10 minuuttia. Se on sitten moikka.